Oppitunti 1. Koulumuistoja. Taputan niitä aina yhteen saadakseni liitupölyn pois niistä. Se on klassinen liike. Siitä tulee mieleen kouluaikamme. Kyllä. Ystäväni ja minä kävelimme yhdessä kotiin tunnin jälkeen. Ja keskustelimme siitä, mitä teimme päivän aikana. Ne olivat niin hauskoja keskusteluja, täynnä naurua. Kaipaa niitä huolettomia hetkiä, jolloin kaikki tuntui yksinkertaiselta. Minä myös. On mukava muistella lapsuuden kokemuksiamme. Ehdottomasti. Nämä ystävyyssuhteet muovasivat sitä, keitä olemme tänään. Pidetään nämä yhteydet hengissä. Oppitunti 2. Positiivinen matkailu. Täsmälleen. Pidetään positiivinen asenne ja nautitaan lennosta. Olen täysin samaa mieltä. Hyvä asenne tekee matkasta nautinnollisempaa. Kyllä, ja keskittyminen edessä olevaan seikkailuun voi olla jännittävää. Lisäksi se auttaa kääntämään huomion pois kaikista huolista tai viivästyksistä. Täysin. Yritän aina ajatella hauskoja kokemuksia, jotka odottavat meitä. Kyllä, ja uudet paikat, joita löydämme yhdessä. Tästä matkustamisesta on kyse tutkimista ja muistojen luomista. En malta odottaa, mitä tämä matka tuo meille tullessaan. Minä myös. Syleiltään matka ja nautitaan joka hetkestä. Oppitunti 3. Tyylikäs turvallisuus. Ehdottomasti. Meiltä löydät kypärät eri tyyleissä ja väreissä. Se on mahtavaa. On tärkeää, että turvallisuus on hauskaa ja tyylikästä. Kyllä, jokainen haluaa näyttää hyvältä ja pysyä suojattuna. Täsmälleen. Lisäksi se rohkaisee ihmisiä käyttämään niitä useammin. Olen samaa mieltä. Mitä houkuttelevampia ne ovat, sitä todennäköisemmin niitä käytetään. Meidän tulee ehdottomasti esitellä kaikki vaihtoehdot, joita meillä on. Kyllä, huolehditaan siitä, että kaikki tietävät löytävänsä täydellisen istuvuuden. Autan mielelläni kaikkia valitsemaan rakastamansa kypärän. Yhdessä voimme edistää turvallisuutta ja pitää sen muodissa. Oppitunti 4. Äärimmäinen sää. Se on yksi maailman suurimmista kaupungeista, jonka lämpötilat nousevat 40 celsiusasteeseen. Se on uskomatonta. En voisi kuvitella eläväni näin äärimmäisissä olosuhteissa. Kyllä, siinä ilmastossa menestyminen vaatii erityistä joustavuutta. Täysin. Ihmisten on oltava hyvin valmistautuneita kylmään. Niiden on ehdottomasti keostettava ja pysyttävä lämpiminä. Ihailen niitä, jotka kestävät näin ankarat talvet. Kyllä, se osoittaa heidän vahvuutensa ja sopeutumiskykynsä. Mietin, mistä toiminnasta he nauttivat talvikuukausina. On varmasti mielenkiintoista nähdä, kuinka kulttuuri sopeutuu kylmään. Oppitunti 5. Piilotetut jalokivet. Ehdottomasti. Uskon, että vielä enemmän piilotettuja helmiä odottaa tutkimista. Olen samaa mieltä. Uusien paikkojen löytämisessä on jotain jännittävää. Kyllä, joka kolkassa maailmassa on omat ainutlaatuiset aarteensa. Täsmälleen. Se on kuin löytäisi pieniä palasia historiasta ja kulttuurista. Rakastan etsiä niitä vähemmän tunnettuja paikkoja matkustaessamme. Minä myös. Heillä on usein mitä aidoimpia kokemuksia. Tehdään lista paikoista,
joissa haluamme käydä seuraavaksi. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen yhdessä paljastamaan lisää piilotettuja helmiä. Kyllä, tutkiminen on aina parempaa kumppanin kanssa. Oppitunti 6. Saarien tutkimus. Miten päätit vierailla kyseisellä saarella? Halusin tutkia jonnekin syrjäisellä tiellä. Se kuulostaa seikkailun haluiselta. Mitä toivoit löytäväsi sieltä? Etsin ainutlaatuisia maisemia ja paikallista kulttuuria. Nämä ovat parhaat syyt valita kohde. Kyllä, rakastan uppoutua uusiin kokemuksiin. En malta odottaa kuulevani kaikista seikkailuistanne siellä. Ehdottomasti. On jännittävää jakaa tarinoita matkoiltani. Suunnitellaan joku päivä oma matkamme saarelle. Oppitunti 7. Muinainen viisaus. Tämän idean teki ensimmäisenä kuuluisa antiikin kreikkalainen tiedemies Ptolemaios, joka Se on kiehtovaa. Hän antoi merkittävän panoksen tähtitiedeen. Kyllä, hänen työnsä loi perustan monille moderneille teorioille. Rakastan, kuinka muinainen tieto vaikuttaa meihin vielä tänäkin päivänä. Täysin. Se osoittaa historiasta oppimisen tärkeyden. Kyllä, ja kuinka ideat voivat kehittyä ajan myötä. Mielestäni on inspiroivaa yhdistää menneisyyden löydöt nykyiseen ymmärrykseen. Ehdottomasti. Se rohkaisee meitä jatkamaan tutkimista ja kyseenalaistamista. Sukeltakaamme syvemmälle hänen teorioihinsa, ne ovat todella kiehtovia. Oppitunti 8. Late Night Convenience. Huonepalvelu on todella kätevä myöhäisillan. Se on ymmärrettävää, varsinkin kun ei halua mennä ulos. Täsmälleen. On mukavaa, että ruoka toimitetaan suoraan huoneeseesi. Ovatko hinnat kuitenkin mielestäsi mukavuuden arvoisia? Joskus ne voivat olla hieman korkeita, mutta se säästää aikaa ja vaivaa. Totta. Pitkän päivän jälkeen on mukavaa rentoutua murehtimatta illallista. Olen samaa mieltä. Lisäksi se tuntuu pieneltä ylellisyydeltä nauttia. Kyllä, se todella parantaa hotellissa yöpymisen yleistä kokemusta. Varmasti. Mielestäni se on sen arvoista silloin tällöin. Oppitunti 9. Lentoilmoitusten päivitykset. Kuulitko lentoilmoituksen? Onko portissamme muutoksia? En tajunnut sitä. Toivottavasti ei tule viime hetken muutoksia. Sama täällä. Se voi olla niin stressaavaa, kun portit muuttuvat odottamatta. Kyllä, varsinkin kun on jo kiire päästä lennolle. Tiedän. On tärkeää pysyä valppaana mahdollisten päivitysten suhteen. Ehdottomasti. Pidetään silmällä näyttöjä varmuuden vuoksi. Hyvä idea. En mieluummin missaa mitään tärkeää tietoa. Samaa mieltä. Meidän on myös kuunneltava tarkasti lennolle pääsykutsuja. Kyllä, varmistetaan, että olemme valmiita, kun on aika nousta. Oppitunti 10. Kuljetuksen valitseminen. Se toimii minulle. Mitä kulkuvälineitä meidän tulisi käyttää? Minusta juna olisi hyvä vaihtoehto. Se kuulostaa kätevältä ja tehokkaalta. Lisäksi se on yleensä rentouttavampaa.
Täsmälleen. Junat tarjoavat mukavan tavan nauttia maisemista. Kyllä. Rakastan nähdä maiseman muuttuvan matkustaessamme. Se on loistava tapa kokea matka, ei vain määränpää. Olen samaa mieltä. Pitäisikö meidän tarkistaa juna-aikataulut yhdessä? Kyllä, varmistamme, että valitsemme parhaan ajan matkustamiseen. Täydellinen. Olen jo innoissani tästä matkasta. Oppitunti 11. Henkilökohtainen kosketus valokuvissa. Rakastan kuviin lisäämääsi persoonallisuutta. Olen iloinen, että pidit niistä. On mukava vangita erityisiä hetkiä. Kyllä, nuo pienet yksityiskohdat saavat kuvat todella eloon. Yritän aina sisällyttää siihen elementtejä, jotka kuvastavat kokemuksiamme. Se tekee niistä niin mieleenpainuvia. Jokainen kuva kertoo tarinan. Täsmälleen. Se on kuin säilyttäisit muistomme kauniilla tavalla. Arvostan kuinka paljon vaivaa panostit niihin. Kiitos. Rakastan jakaa näitä hetkiä kanssasi. Otetaan lisää kuvia seuraavalla yhteisellä seikkailullamme. Oppitunti 12. Lääkärin käynti. Minulla oli viime viikolla kurkkukipu ja kuumetta. Voi ei. Se kuulostaa epämukavalta. Kävitkö lääkärissä? Kyllä, äitini vei minut lääkäriin, kun saavuimme sinne. Se oli hyvä idea. Aina on parasta käydä katsastamassa. Olen samaa mieltä. Lääkäri oli todella avulias ja antoi minulle lääkkeitä. Olen iloinen kuullessani sen. Auttoiko se sinua paremmin? Kyllä, onneksi. Aloin toipua melko nopeasti sen jälkeen. Se on hieno uutinen. Muista pitää huolta itsestäsi. Aion. Opin kehoni kuuntelemisen tärkeyden. Oppitunti 13. Ympäristötietoisuus. Ihmiset ovat entistä tietoisempia ympäristövaikutuksistaan. Kyllä, on rohkaisevaa nähdä useampien ihmisten ryhtyvän toimiin. Oletko nähnyt kasvavaa kiinnostusta kestäviä käytäntöjä kohtaan? Täysin. Yhä useammat ihmiset omaksuvat ympäristöystävällisiä tapoja nykyään. Se on positiivinen trendi. Jokainen pienikin ponnistus auttaa planeettaamme. Olen samaa mieltä. Yksinkertaisilla muutoksilla voi olla merkittävä muutos ajan myötä. Kyllä, kuten muovin käytön vähentäminen ja vastuullisempi kierrätys. Täsmälleen. On innostavaa nähdä yhteisöjen kokoontuvan tämän asian puolesta. Tuetaan jatkossakin näitä pyrkimyksiä jokapäiväisessä elämässämme. Oppitunti 14. Amerikkalaiset arvot. Amerikan usko vapauteen ja demokratiaan on muokannut sen historiaa. Se on totta. Se on ollut merkittävä osa kansallista identiteettiä. Kyllä, suuren osan viime vuosisadasta näitä arvoja testattiin. Täysin. Monia liikkeitä on syntynyt näiden periaatteiden puolustamiseksi. On kiehtovaa nähdä, kuinka nämä ihanteet kehittyvät edelleen. Kyllä, ja ne innostavat ihmisiä ympäri maailmaa taistelemaan oikeuksiensa puolesta. Rakastan keskustella historiallisista tapahtumista, jotka kuvastavat näitä taisteluita. Minä myös.
Menneisyytemme ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan tämän päivän vapauksiamme. Luemme lisää tästä aiheesta yhdessä, se on niin tärkeää. Oppitunti 15. Ruokaostokset. Entä nämä omenat? Ne ovat kohtuuhintaisia. Täydellinen valinta. Tuoreet hedelmät ovat aina hyvä ostos. Kyllä, ja ne sopivat hyvin välipalaksi tai aterioihin lisättäväksi. Täsmälleen. Lisäksi ne ovat terveellisiä ja herkullisia. Pidän siitä, että ne ovat myös monipuolisia, voimme käyttää niitä niin monissa resepteissä. Täysin. Okei, ruoka on tehty. Mitä muuta meidän pitäisi poimia? Huolehditaan siitä, että meillä on tarpeeksi välipaloja matkallemme. Hyvä idea. Matkalla on aina mukavaa pitää herkkuja käsillä. Kyllä, emmekä voi unohtaa juomia tielle. Oppitunti 16. Matkan perustiedot. Oletko jo pakkaanut matkaan? Ei vielä. Mietin vielä, mitä olennaista otan mukaan. Se on ymmärrettävää. Voi olla vaikeaa muistaa kaikkea. Kyllä, haluan varmistaa, etten unohda mitään tärkeää. Mitä jos tekisimme yhdessä tarkistuslistan? Se kuulostaa mahtavalta idealta. Se auttaa meitä pysymään järjestyksessä. Ehdottomasti. Kirjoitan ylös, mitä tarvitsemme matkaa varten. Täydellinen. Huolehditaan siitä, että saamme mukaan sekä vaatteet että hygieniatuotteet. Kyllä, ja meidän tulee ottaa huomioon suunniteltujen toimintojen erityiskohdat. Oppitunti 17. Mississippijoki. Mississippijoki alkaa Pohjois-Minnesotan kukkuloista. Se on kiehtovaa. Se on niin merkittävä vesiväylä Amerikassa. Kyllä, se virtaa etelään ja kulkee niin monien osavaltioiden läpi. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka se yhdistää maan eri alueita. Pidän siitä, että sillä on ollut tärkeä rooli historiassa ja kaupassa. Kyllä, se on ollut välttämätön kaupan ja liikenteen kannalta vuosisatojen ajan. Sen historian tutkiminen voi antaa käsityksen Amerikan kehityksestä. Haluaisin tietää lisää joen vaikutuksista ajan mittaan. Hieno idea. Tutkitaan sen historiaa yhdessä, siitä tulee kivaa. Oppitunti 18. Oikeusjärjestelmät. Toinen tärkeä piirre oikeusjärjestelmissä useimmissa englanninkielisissä maissa on, että syytetyillä henkilöillä on oikeuksia. Kyllä, on ratkaisevan tärkeää, että kaikkia kohdellaan oikeudenmukaisesti koko oikeusprosessin ajan. Täsmälleen. Syyttömyysolettama, kunnes syyllisyys on todistettu, on perusperiaate. Se todella on. Tämä varmistaa, että ihmisiä ei rangaista epäoikeudenmukaisesti ennen oikeudenkäyntiä. Oikein. Se vaalii myös itse oikeusjärjestelmän eheyttä. Arvostan sitä, kuinka nämä oikeudet auttavat ylläpitämään yleistä luottamusta lainvalvontaviranomaisiin. Kyllä, ja ne suojelevat yksilöitä mahdollisilta vallan väärinkäytöksiltä. Täysin. Oikeudenmukaiselle yhteiskunnalle on tärkeää, että nämä suojatoimet ovat käytössä. Olen iloinen, että tunnustamme näiden oikeuksien tärkeyden keskusteluissamme. Oppitunti 19. Kotona auttaminen. Autan äitiäni tiskaamaan illallisen jälkeen useimpina iltoina. Se on hienoa.
On mukavaa jakaa kotitehtäviä. Kyllä, mielestäni on tärkeää osallistua kotona. Täysin. Se opettaa vastuullisuutta ja ryhmätyötä perheen sisällä. Sen jälkeen teen yleensä läksyni päättääkseni päiväni. Kuulostaa hyvältä rutiinilta. Töiden ja opintojen tasapainottaminen on välttämätöntä. Kyllä, se pitää minut järjestyksessä ja auttaa pysymään raiteilla. Ihailen sitoutumistasi. On tärkeää, että sinulla on hyvä työmoraali. Kiitos. Uskon, että se valmistaa minua myös tuleviin tehtäviin. Oppitunti 20. Prosessien parantaminen. Se voisi nopeuttaa prosessia merkittävästi. Olen täysin samaa mieltä. Työnkulkumme virtaviivaistaminen on välttämätöntä. Kyllä, jos toteutamme nämä muutokset, voimme olla tehokkaampia. Keskustellaan siitä seuraavassa kokouksessa saadaksemme lisää palautetta. Hyvä idea. Haluan varmistaa, että kaikki ovat mukana säädöissä. Täysin. Yhteistyö voi johtaa vielä parempiin ratkaisuihin. Odotan innolla kaikkien ajatuksia tästä. Minä myös. On mielenkiintoista nähdä, mitä ideoita he tuovat mukanaan. Tehdään muistiinpanoja, jotta voimme esittää ehdotuksemme selkeästi. Oppitunti 20. Sopimuksen tarkistukset. Olen täysin samaa mieltä. Meidän on puututtava näihin huolenaiheisiin. Kyllä, on tärkeää, että kaikki pitävät sopimuksesta. Tarkastellaan sopimusta selventääksemme näitä kohtia kaikille osapuolille. Se kuulostaa viisaalta suunnitelmalta. Avoimuus on avainasemassa kaikissa sopimuksissa. Täsmälleen. Haluamme välttää väärinkäsityksiä jatkossa. Oikein. Selkeä viestintä vahvistaa yhteistyötämme. Teen muutokset, ja voimme tarkastella niitä yhdessä. Täydellinen. Arvostan ennakoivaa lähestymistapaasi tähän. Kiitos. Uskon, että se johtaa vahvempaan kumppanuuteen. Oppitunti 22. Viikonloppusuunnitelmat. Hei, oletko miettinyt viikonloppusuunnitelmiamme? Joo, olen ajatellut lähteä pienelle lomalle. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla mielessä jokin tietty kohde? Harkitsen läheistä rantaa, se on täydellinen lyhyelle matkalle. Hieno valinta. Ranta on aina virkistävää ja rentouttavaa. Kyllä, en malta odottaa, että pääsen nauttimaan auringosta ja nauttimaan aalloista. Suunnitellaan hauskoja aktiviteetteja ollessamme paikalla. Täysin. Pieni seikkailu tekee siitä vielä paremman. Odotan sitä innolla. Se on mukava tauko rutiineistamme. Oppitunti 23. Ensimmäisen lennon jännitys. Hänen kanssaan Tania oli erittäin innoissaan matkasta. Se on upeaa. On aina jännittävää matkustaa uuteen paikkaan. Kyllä, varsinkin kun kumpikaan heistä ei ollut aiemmin ollut lentokoneessa. Muistan ensimmäisen lentoni, se oli niin ikimuistoinen kokemus. Täsmälleen. Lentoon lähdön odotus on jotain erityistä. Lyön vetoa, että he nauttivat myös näkymistä ylhäältä. Kyllä, maailman näkeminen taivaalta on henkeä salpaavaa.
Olen innoissani heidän puolesta. Heillä on tarinoita kerrottavanaan vuosiksi. Täysin. Matkailu luo kestäviä muistoja ja uusia näkökulmia. Oppitunti 24. Alennushinnat. Kuinka paljon ne maksoivat? Ne olivat myynnissä $50, mikä on paljon. Se on vaikuttavaa. Rakastan löytää tällaisia löytöjä. Kyllä, ostosten tekeminen tuntuu palkitsevalta, kun säästät rahaa. Ehdottomasti. Pidän aina silmällä myyntiä, kun voin. Minä myös. Se on älykäs tapa hallita taloutta ja saada haluamansa. Olen iloinen, että olemme molemmat samalla sivulla budjetoinnin suhteen. Täysin. Se auttaa meitä saamaan kaiken irti ostokokemuksistamme. Etsitään yhdessä lisää hyviä tarjouksia. Oppitunti 25. Lailliset oikeudet. En ymmärrä, miksi jotkut ajattelevat toisin. Haluaisimme mieluummin tämän suuren kaupungin suojelijoiden kirjoittamia lakeja. Täsmälleen. On tärkeää, että meillä on oikeusjärjestelmä, joka heijastaa arvojamme. Kyllä, paikallinen panos voi johtaa merkityksellisempiin ja tehokkaampiin lakeihin. On ratkaisevan tärkeää, että yhteisö tuntee olevansa edustettuna oikeudellisissa asioissa. Täysin. Jokaisella tulee olla äänivaltaa heitä hallitsevien lakien muokkaamisessa. Uskon, että se lisää luottamusta oikeusjärjestelmään. Täsmälleen. Vahva yhteys yhteisön ja sen lakien välillä on elintärkeää. Jatketaan keskustelua siitä, kuinka näitä muutoksia kannattaa puolustaa. Oppitunti 26. Visio ja säädöt. Täysin. Emme voi unohtaa visioamme tehdessämme muutoksia. Kyllä, on tärkeää pysyä keskittyneenä pitkän aikavälin tavoitteisiimme. Täsmälleen. Muutosten tulisi parantaa yleistä tehtäväämme, ei häiritä sitä. Olen täysin samaa mieltä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä. Oikein. Joustavuus on tärkeää, mutta niin on myös pysyminen uskollisina perusarvoillemme. Pidetään tämä mielessä, kun navigoimme näiden muutosten läpi. Kyllä, olen varma, että voimme tehdä molemmat tehokkaasti. Täysin. Visiomme ohjaa meitä kaikkien tarvittavien muutosten läpi. Yhdessä voimme varmistaa, että tavoitteemme pysyvät saavutettavissa. Oppitunti 27. City Insights. Näiden alueiden kaupungit ovat kiehtovia ja erilaisia. Kyllä, paikoissa, kuten Bangkokissa ja Ho Chi Minh Cityssä, on rikas kulttuuri. Pidän siitä, että jokaisella kaupungilla on oma ainutlaatuinen luonne ja historia. Täsmälleen. Perinteen ja nykyajan yhdistelmä on kiehtova. Kyllä, ja ruokaskene näissä kaupungeissa on uskomaton. Täysin. Katuruokaa on jokaisen vierailijan pakko maistaa. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan näitä eloisia paikallisia markkinoita. En minäkään. Se on seikkailu täynnä uusia makuja ja kokemuksia. Suunnitellaan matka nähdäksesi kaikki, mitä näillä kaupungeilla on tarjota. Oppitunti 28. Oman tilan luominen. Täsmälleen. Kyse on tilan luomisesta, joka heijastaa nykyistä itseäsi ja tarpeitasi. Olen täysin samaa mieltä. Ympäristömme tulee inspiroida ja tukea meitä.
Kyllä, kun tila tuntuu henkilökohtaiselta, se voi parantaa hyvinvointiamme. Täysin. Rakastan ajatusta sisällyttää elementtejä, jotka edustavat meitä. Sillä on suuri ero siinä, miltä meistä tuntuu siinä ympäristössä. Uskon, että se voi myös motivoida meitä olemaan tuottavampia ja luovempia. Kyllä, tila, joka resonoi kanssamme, voi herättää inspiraatiota. Mietitään tapoja personoida tilojamme entistä enemmän. Hieno idea. Odotan innolla, mitä voimme yhdessä keksiä. Oppitunti 29. Luonnolliset lähteet. Tiesitkö, että jos pintakivi on pehmeää tai huokoista, kuumaa vettä voi kuplia kuin lähde? Se on todella mielenkiintoista. Olen aina ollut kiinnostunut luonnollisista lähteistä. Kyllä, ne voivat luoda kauniita maisemia ja ainutlaatuisia ekosysteemejä. Täysin. Tapa, jolla vesi virtaa, voi olla lumoavaa. Rakastan sitä, kuinka ne usein houkuttelevat villieläimiä ja kasveja, jotka viihtyvät näissä olosuhteissa. Kyllä, se on kuin piilotettu aarre luonnossa, joka odottaa löytämistään. Täsmälleen. Näiden alueiden tutkiminen voi olla niin palkitseva kokemus. Olen samaa mieltä. Suunnitellaanpa joskus matka johonkin luonnonkevääseen. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa, että pääsen näkemään yhden läheltä. Oppitunti 30. Verkkokaupan trendit. Oletko huomannut verkkokaupan suosion kasvavan viime aikoina? Ehdottomasti. Yhä useammat ihmiset tekevät ostoksia kotoa käsin. Se on kätevää, varsinkin kun on kiireisiä aikatauluja ja tarjolla on erilaisia vaihtoehtoja. Kyllä, ja hintojen helppo vertailu on suuri etu. Olen samaa mieltä. On jännittävää löytää tarjouksia joutumatta poistumaan kotoa. Lisäksi online-arvostelut auttavat meitä tekemään tietoisia valintoja ennen ostamista. Täsmälleen. Se on muuttanut tapaamme tehdä ostoksia monin tavoin. Ihmettelen, kuinka perinteiset kaupat mukautuvat tähän trendiin. Se on hyvä kysymys. Heidän on innovoitava pysyäkseen kilpailukykyisinä. Oppitunti 31. Unelmat ja työ. Se on totta. Historiamme on rakennettu sellaisille unelmille ja työlle. Kyllä, ja unelmillamme tasoittelemme tietä tuleville sukupolville. Täysin. Edessämme olevien kova työ ja kunnianhimo inspiroivat meitä. Rakastan sitä, kuinka unelmat voivat muokata yhteiskuntia ja edistää kehitystä. Kyllä, jokainen saavutus on osoitus sinnikkyydestä ja visiosta. On tärkeää kunnioittaa niitä, jotka ovat taistelleet unelmiensa puolesta. Olen samaa mieltä. Heidän tarinansa motivoivat meitä tavoittelemaan omia tavoitteitamme. Jatkakaamme unelmointia isosti ja työskennelkäämme ahkerasti omassa elämässämme. Kyllä, yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti. Oppitunti 32. Rantapäiväsuunnitelmat. Hei, millainen sää tänään on? On aurinkoista ja kuumaa, täydellinen rantapäivään. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen odottanut hauskaa auringossa. Sama täällä. Mikään ei ole kuin rentoutuminen meren rannalla. Täysin. En malta odottaa, että pääsen tuntemaan hiekkaa varpaideni välissä. Kyllä, ja ehkä voimme tuoda joitain pelejä pelattavaksi rannalle. Hieno idea.
Se tekee päivästä vielä nautinnollisemman. Laitetaan myös piknik. Rantaruoka maistuu aina paremmalta. Samaa mieltä. Tästä tulee upea päivä. Oppitunti 33. Markkinatutkimuksen tärkeys. Mitä mieltä olet markkinatutkimuksesta? Uskon, että se on ratkaisevan tärkeää asiakkaiden tarpeiden ja mieltymysten ymmärtämiseksi. Täysin. Se auttaa yrityksiä räätälöimään tuotteitaan tehokkaasti. Kyllä, ja se voi tarjota näkemyksiä markkinoiden nousevista trendeistä. Täsmälleen. Tutkimukseen investoivilla yrityksillä on usein kilpailuetua. Olen samaa mieltä. Se muokkaa heidän strategioitaan ja parantaa asiakastyytyväisyyttä. Lisäksi se auttaa tunnistamaan mahdolliset haasteet varhaisessa vaiheessa. Kyllä, ennakoivilla toimilla voi olla suuri merkitys menestykseen. Tutustutaanpa lisää tehokkaisiin markkinatutkimusmenetelmiin. Oppitunti 34. Haastattelureflektiot. Hienoa. Mitä mieltä olet haastattelusta yleisesti? Itse asiassa minusta tuntuu hyvältä. Mielestäni vastasin useimpiin kysymyksiin hyvin. Se on upeaa. Itseluottamuksella voi olla suuri merkitys haastatteluissa. Kyllä, ja yritin pysyä rentona, mikä auttoi ajattelemaan selkeästi. Se on fiksu lähestymistapa. Tunsitko olevasi valmis vastaamaan heidän esittämiinsä kysymyksiin? Enimmäkseen. Olin harjoitellut joitain yleisiä kysymyksiä etukäteen. Se on loistava strategia. Se auttaa aina olemaan valmis kaikkeen. Täsmälleen. Nyt täytyy vain odottaa heidän vastaustaan. Olen varma, että kuulet hyviä uutisia pian. Oppitunti 35. Bussiaikataulut. Ne tulevat yleensä 15 minuutin välein päivän aikana. Täydellinen. Onko olemassa bussiaikataulua, jonka voimme tarkistaa? Kyllä, siellä on digitaalinen näyttö, joka näyttää seuraavat saapuvat. Se on kätevää. Se helpottaa matkamme suunnittelua. Varmasti. Aikataulun tunteminen auttaa välttämään pitkiä odotuksia. Täsmälleen. Haluan olla ajoissa enkä myöhästyä bussista. Sama täällä. Pidetään sitä silmällä odottaessamme. Kyllä, ja voimme suunnitella seuraavat askeleemme saapumisaikojen perusteella. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen innoissani tutustua kaupunkiin. Oppitunti 36. Kynttilän teko. Oletko koskaan kokeillut kynttilän tekoa kotona? Ei, mutta kuulostaa mielenkiintoiselta. Millainen prosessi on? Se on itse asiassa aika hauskaa. Saat itse valita tuoksut ja värit. Tuo kuulostaa luovalta. Pidän ajatuksesta personoida kynttilöitä. Kyllä, ja se on loistava tapa tehdä ainutlaatuisia lahjoja ystäville ja perheelle. Näen sen. Käsin tehtyjen kynttilöiden tulee tuntua erityisiltä saada. He todella tekevät. Lisäksi koko prosessi on rentouttava ja nautinnollinen. Haluaisin kokeilla joskus. Kuulostaa täydelliseltä viikonloppuprojektilta. Ehdottomasti. Suunnitellaan pian yhteinen kynttiläntekotapahtuma.